tänään on tullut semmoista, ei oikeastaan lähettää eikä rakentaa, eikä metsässä jotain välissä on valmistamista. Vähän niinku kyroksessa on vahva. Nyt se ei saa tullu on kyllä saa. Häiritään vasta saaneen. Niinkin paljon tykkää taas. Alussa koittaa höpötellä ja tästä antaa toi leikki. Minä asun töissä, kun katsotaan. Morjesta unelma pommo. Asetussa omana uudet kuulot, kyllä kun on hyvä. Markkoja, mitä nää on ollut ja kyllä mä näen, että kasvia ja viimeiset saadaan vielä. Saadaan vielä. Aika ollut on olevan. Mutta onneksi ei oo nähdä sitä. Mitä on tuolla jossain? Kotona vaan kaupassa. Okei, nais arvostaa sitä kauppaa. Katsotaan tytölle ja se mahtaa. Ole jättää se aina voikin vähän tällä kertaa. Ei kyllä sulla sitä tietoa tästä paikkaa päällä. Voi kahtavaa. Kiitoskin niin kuin sanoit, koska mulla oli tommonen olotteen paita vielä päällä. Pitää tästä lulikin, että ei ruveta pelaamaan. Tätä ruveta aivittelemaan. Kiitos ja tietoja sinne. Viikon vapaana koulusta. Ei pitää, ei ole. Niin, nimenomaan on väriä. Ja kahvipukki. Tää on ostettu Ikeasta vuonna 2009 tai 10. Tähän kuuluu, tää on teepukki. Siihen kuuluu semmonen pieni lause. Mun piti ostaa näitä useampia, mutta toi oikein kysymässä sitä, että onko näitä jossain. Ei ollut tätä. Mutta tää on ollut täyttävän hyvä jakso. Tänne menee puolivuotta. Kyllä jäädään menemään. Taas. Juu, tää on ihan kokonaan. Mulle pitää tämmöinen. Mulla on tämmönen toinen sitten. Siihen menee 8 kubista. Ei kyllä siihen taitaa mennä muuten koko pannu. Jos ei sitä maitoa. Mä oon viimeksi tosta käytössä maitoa. Se meni 8. Tosta aika harvittaa. Hieno muksu. Sisko osti ton mun joskus. Tai joulua. Se oli pelkkää.
ei ole vielä pystynyt yhtään paremmin. Odotan sitä. Pitäisiköhän keittää päivän kolmannen pakko ehdottomasti, jos kahvi maistuu. Ja mä nyt säädin, että on älyttömän hyvä, ja kun lauan päivän voitetaan kahvia ja niin edelleen. Isu komeilee siellä vaan. Sillä lähettää myös kertaa. Odottelen maata. Mut hei, pikkuhiljaa mä kakkosen tuohon. Ja mä luulen, että lähdetään tuosta kakkosesta sen. Mutta ennen kuin kääntyy siellä sekoaan kone. Ja nyt tulee nokkamaan sitten muuten kunnon vanhan viikon lehmistä, josta automaattilla totta kai. Se joka on joskus 2010 on. Laitokäli sitä. Eikä ole mitään tippalippoja. Mulla vielä odotella. Oli aikana lähdössä mukana kahvikuppi, jossa luki jotain kahvitauko vaan perjantai 8. Hei, toi on siis vaan nähdä, että on nääkin eilaselta. Ei hetkonen. Hei, oli. Vanhassa työpaikassa oli tommonen nimi. Oli muuten, joo. Kysyn, että ole vaan Pekka. Joo, se on semmonen luottamuskysymys. Juuri yhtä takkikädellä. Hetkenä hyvä liikkeen. YouTubetta kaavoitteessa kiinnostaa lukee, että vanhemmalle kuulelle vaan väärpäistä. Semmoista tilaa. Ei se kone. Kone on nauhoituksena minun takana toiseen. Tää on menen aika pieni. Hoppa. Tästä saa niin. Tämän. Se saa säilytettyä kuvassa paikassa. Tää lähtee kaikena pois. Ei toikaan. Tää näin. Tänne. Mä en tiedä kuinka monta tikraa tässä on, mutta on tää nyt jonkin kokoinen. Mulla on tässä 5. Ehkä siinä. Voi olla. Mutta tässä oli noi taikinan systeemit ja kaikki mä tänään menin käymään kaupassa. Niin voisi ottaa kysymään tästä. Sitten tuli tommosen tavalliseksi sekoittimeksi, jos jotain firmavaattoa vastaan tai semmoista, niin nyt ei sit välttämättä käsivalitusta. Mutta on kai jossain. Hajota. No. Sitten tässä on joku imukuppi tässä, että tää pysyy pöytä. On hiukan raskas. Tää on totta. Tää on totta. Toivotaan siis, siinä on tommonen nopeussäädin. Sitten siinä on vielä erikseen tuukonappi. En nyt testannut sitä vielä, mitä nyt testannut. 4 tuntia ulkoilmastossa. Tää on kahveleita ja laaja. Laiha kahvi on kamalaa ja vahva kahvi nyt ei niin kamalaa. Mutta se menee mieluummin kuin laiha kahvi. Mutta mä teen samalla nuotilla, mistä mä teen ton plökiton jouluna. Eli tämmöisellä ohjeessa olisi semmonen, tää on vähän niinku tikkari. On löytänyt, mistä niin vähän soita tänne. Plökikattuakin on nyt tommoinen.
Jep. Tää pitota. Niistä tulee hiukan kuitenkaan. Joku tuut vaikka niin ei aina tarvitse. On nämä tietysti on tyyliin, mitä silloin leikkaa. Mistä on tykestunut tähän? Siitä voidaan kiittää uramokomiestä tai uramokomiestä. Näin tuonne kiertoon. Vai niin. Se siitä alkoi vähän yllyttää tai mä aloin yllyttää sitä. Toi skupperi. Soolorevo menossa. Jep, mä katselin suunnilta ja laitan vähän toista. Soolorevoa vetämässä siellä. Toisenaan pistää. Tietääkö joku, että onko Discordissa joku juttu, että oikein käsityskatselut on tämmöiset sorat. Mä ajattelin panna punaiset silmää leikkelemään noita ruokia ja kaikkia tämmöisiä. Mä ajattelin panna punaiset kerran. Onko nää on vasemmalla? Ja ekaa kertaa kun mä leikkelin. Mä aloin miettiä, että onkohan se joku, että erottumisen vuoksi onkin se punaisen jopa. Kätevät noin, kun on puhuttaa. Ei kyllä vaan. Alkaa touhuumaan, niin hetki näin kuuma. Niin se on se verrattaa helppo, okei. Mutta en tosiaan löytänyt niin tämmösen live keksiä vai mitä. Eikö mintua? Mintun makuisena oretukseen on. Ja sitten tarvitaan vielä. Mä nyt tää tiedä luulen, että se keksi tuolta kiinni. Siihen menee nyt 150. Kauanko mä... Ai... Kesästä saakka. Tykkäätkö Pate muuten oransseista marjakestosta? Mä en oo tainnut oransseja nähdä. Siis... Liikkejä mä ostin.
Oliks viime viikolla? Eikö koska se oli? Mä ostin niitä sinne jatkoa. Pinkkejä niitä. Mä en oo kyllä odottaa se. Eiku karkeista. Joo. Pieni kuva taas tästä lukenut. Mä en muista onko syödä. Ainakin kiinnipiivaa. Niitä oli 3 Totta vähän niitä nopeasti. Jos on niin pahaa voi kuvitella. Mut ei vaan muistanut tai pistää Taisi joskus striimaa tuo Helloskin, mutta sitä minäkin odotan. Omaa nokkiin ja sitten siltä sun tuli antaa mennä. Odotan. Se oli kyllä yli 20 vuotta plus. Ahaa, okei. Mä olen silloin ollut aika lailla niin täysikäinen. Voi olla, että se karkki ei ollut silloin. Ehkä mitään. Noita keksitään. Vähän iso. Vajaaksi. Mä tosiaan pitää tehdä vähän lisää. Tossa on nyt kyllä enemmän vaan sais itseä niskasta kiinni. Se on jos on pitkä tauko, niin se saattaa olla vähän hankala siitä lähteä. Sitten kun siihen vaan lähtee ja antaa mennä painaa vaan. Siitä. Vielä ei 13. Tuli 18 vuonna 2000. Valittelen 2003 mahtua yläasteella pois. Vieläkin henkisesti 13. Jää. Itselläkin vuonna ensi vuonna tuntematta itseään vanhaksi. Mullakin ja mä odotan sitä, että nyt tulee 20 eikä ole tullut minkäännäköisiä kirkeitä. Jos tulee hyvää.
ihan hyvin totuttanut. Tää on se kupaupeli ihan jollaisi. Mitä tää vitsissä oikeesti kun juttelee kaikkien kanssa, niin se olisi... Mitä vaan jos... Mikä ei? Mitään vanhoja ukkoja oli se helpottaa omaa ihmisyyttä. No siis mulla on ainakin semmonen edus ollut pitkään, että omat vanhemmat ne on 30-vuotiaita. Siskolla on mikä heikänä se oli, voisi olla vaikka, se on 20-vuotias. Sitten veli on 30 ja mä olen itse